noiden talvi-ilta mieltämme kun pauloi. Talon väki taatollensa jouluvirta lauloi. Hei oli jullanen jullalla, ja hei oli jullanen jullalla. Juoksi silloin jänö Jussi aita rappusille, kaukaisen jo ajunastui jouluherkkusille. Hei oli jullanen jullalla, hei oli jullanen jullalla. Vahingossa oli vieriskellyt, laatikkoa porkkanoista lumeen kieriskellyt. Ei ole jollain. Siellä on kato teräsriukula. Ei ole jollain. Kukurasta korjata lapsille hän katsoi, niin jouluilo Jussillekin tietämättä antoi. Ei ole jollain jollalla. Ei ole jollain jollalla. Pohjoista postmodernismia ja parhaimmillaan. Kiasmassa tämä oli vuoden päivät. Sä täytit vuosia. Muistatko sä täytit vuosia torstaina? No pikkusen vaille 100. Pikkusen. Se on oikein. Taakse jäänyttä elämää. Miltä tämä kämppä vaikuttaa? Hyvältä. Onko tässä idylliä vai? On. Onko se tiikkaa, nimittäin romantiikkaa? On. Tosi paljon tunnelmaa ja romantiikkaa. Mutta mä oon käynyt täällä 10 vuotta sitten. Mervi ja Johannan kanssa. Luona. Siis Mervi ja tytön kanssa? Niin, minä ja Mervi. Me tanssittiin pieni tossa. silloin vai? Niin, mä oon 11-vuotiaita. Joo. Tanssittiin tossa teatterissa sun kanssa. Joo, ettei makeat asiat unohtuisiin niin. Voidaan pitää oikein kunnon juhla. Haluaisin taiteen maailmalla, että tämä olisi yhteistä omaisuutta meidän kaikkien kesken. Sopiiko? Joo. Sehän on loistava. Tehtäisiin oikein semmoisen kirjallisen, että siinä omissa oikein kaikkien yhteistä omaisuutta. Ne haluaisi omistaa mitään. No minulla on helvetin raskas, menee kaikki elämä halukin pois, jos minä maailman moskaa pitäisi omistaa ja raahata perässä. En halua omistaa mitään. Eikö se on hienoa, Eelis? Nää on sun lauluja. Vasta piilajassa kuulen onnettaren unelman. Todeksi sun saadun suuren kukun kullan huomaan. Täydentynyt. Taivaalla jo loisto. Lahden pinta lepoon käynyt. Yhtyi taivaan hohtoon. Täysikuu on täydentynyt taivaalla jo loistohon. Lahden pinta lepoon käynyt yhtyi taivaan hohtoon. Silloin saapui salati
ketä sulho kullan kuvastin. Kiehtoi hetken herkkää mieltä, hohdossa mies mietteihin. Takaa pensan lyhää, lähemmäksi saapuu salajäljet kasten nurmeja. Tuttua hän tietä palaa. Kaksi kerrosta se saa nukkua. Oi, Nukkua oikein autuaalisesti. Se on hieno. Vuorimies. Näistä taivaallisia unia. Ihana. Väriunia. Aamuyöllä raukeana kotiinsa mies kerkeää. Taivaan kesä korkeana unelmissa herää. Mä tavallaan elin täällä tammi-helmikuulla, semmoisen murrosaika. Mulla henkimaailman valtavuuksia näytettiin ja koettiin. Nimittäin värivaloina oli kaikki. Minulla ei ollut yötä eikä päivää, vaan kaikki oli yhtä päivää. Monta kuukautta, tai ainakin monta viikkoa. Valo katkos luonnossa. Kaikki oli yhtä päivää. Ei ollut yötä lainkaan. Valo leimosivat ja rakettia lenteli ja kaikki huoneet oli valaistuna. Ja minä katsoin, mistä tämä kaikki johtuu. Ja aika katsottiin merkityksessä. Saakeli, tämähän on maailmaa. Olitko onnellinen? Kaikkien yhtä kysymysmerkkiä. Mistä tämä kaikki johtuu? Olitko onnellinen? No, aika lailla onnellinen, koska onkelma teki onnelliseksi. Ja yöllinen riihi se pihisi ja puhisi, lempisen nurkissa tummana tuhisi. Markkinayössä kun höyryttiin, muistojen yötä kun vietettiin. Kyläperän riihessä riehuttiin, hiki siellä tuli kun tanssittiin. Oli siellä touhua kerrakseen, nous pölyäkin pilvenä orsilleen. Heivati Heikki se Hannan sai, senhän se Hannakin varmaan nai. Ramppase Esko ja Eemeli, yksin ne yössä kuljeksi. Ootko sä sodassa ollut? Sotassa? Niin. Sotassa oli molemmissa sotissa, mutta kieltäytyi ampumasta ketään. Oli melkein tarkka ampuja, niin hyvä ampuja. Paperissa oli, että ampuva tulos hyvä. Ja minun velipoika oli tarkka ampuja. Minä tiedän, onkohan ollut sotassa. Minä kieltäytyin molemmissa sotissa. Mä toteutin Kristuksen oppia, eikä Mannerheimia ja Hitlerin oppia. Kieltäytyin, en ketään ampunut. Kieltäytyin. Vaikka oli hyvä pakollisesti koulutettiin hyväksi ampuja, mutta tiedätkö ketään? Absoluutti pasifist. Kerran ne paskasivat Petroskoin vankilaan, mutta siinä oli muita kuvitelmia vielä lisäksi. Myös sitten pari viikkoa olin Petroskoin vankilassa ilman ruokaa. Kun me olin mennyt niin heikoksi siellä vankilassa ja muuta kun kieltäytyi aseesta, kun en saanut kunnon ruokaa missään. Oli kasvesyötä, vegetarista. Me sitten heikonnut niin paljon siellä. Me olinko yhtään luita ja nahkaa vain, niin me oliko pilakuvaus. Niin Soltojen kanssa semmoinen sopimus, niin että jos me hommaa tiedä järvestä kalaa, niin he antavat minulle eväspaketit tai jotakin syötävää.
kun mä olin huonossa kunnossa, sopittu siitä. Ja mä sitten järvellä meni sitten ostin Helsingissä käytössä, niin sain lomaa sen verran ja ostin 2 uistinta Roksreuterin kalakaupasta. Siitä pani veneen perään ja sitten se uisteli siitä ja mä ajattelin, että saakeli sentään, että jos mä menin siitä, menin ryssän puolelle. Eli kahtia jakautunut siitä, mennäkö vai ei. Ja sitten mä huomasin, että helvetinmoinen moottorin papatus kuuluu siihen moottori ajan mua takaa ja tuli heitä. Se moottorista huomasi, että ammutti sitten mun ylittäni sitten kaaraan. He heilati kourut, hei tässä mitään. Jättämässä lupausta, että tässä painukaa helvetti, mä ajattelin. Se upseeri huuti, siellä oli 2 sotilasta ja upseeri oli siellä. Huusit, ja ryssän puolekka sinä menossa. Minä olen tässä vaan lupaustani täyttämässä. Lupasin, että haamata kalaa järvestä soltulle, jos se antaa kotipäkätään minulta suota, koska armeijan ruvut on minun olemattomia ja kurjia. Lupasin, no se ei ne uskonut sitä, se vene situtti se moottorin perään. Sitten ajettiin lähempään rantaan, sinne 0,5 kilometrin päässä lähirantaan, niin siellä oli sitten, pantiin vanhaa saunaa, suomalaiset tekemään vanhaa saunaa, sitten tutkintavankeita. Sieltä sitten mulle kuulustettiin oikein pirullisella tavalla ja uhkaisen kanssa kuuluttiin, että ryssä kätyisi varmasti. Minä en ole koskaan kuullut mihinkään puolueeseen. Teosofi seuraa vaikka. Mä sanoin siellä, että minä en kuullut mihinkään puolueeseen. Teosofi ne seuraa. Seuraa Uranus Loosessa. Uranus Sen jäsen olen. Tehkää mitä halutaan. Minä olen Teosofia kannalla. Sitten mä pääsin sitten sieltä ja sitten hullujen heikkohermosta eli Natosta tärähtänyt läyttänyt vielä lisäteosti. No. Kaikki meni hyvin. Suunnitelma on right. Tämä oli selitys. Liittääkö selityksiä? Riittää. Kyllä. Natosta pyörällä oleva pystyy elämään sillä tavalla näyttelystä. Älä sinä vaan puhu kenellekään. Hyvin oot esittänyt niille. Sä oot aina osannut esittää. Paljon salasta näyttelijää vikaa. Hyvä. Yksi jätkä vähemmän Suur-Suomi-tekijöitä. Mannerheim olisi kuullut sen, että se olisi rokotkilikyynelöitä vuottanut. Että taas menetin yhteen ja jatkaa Suur-Suomen tekemisestä pois. Se on yhtä vähemmän. Sehän oli erävoitto Kristukselle sitten. Joo. Kun sä mieluummin sitä lähdit sitten puuhastaan kuin Hitleriä tai Mannerheimia. Joo, tehtäisiin semmoinen gentlemanin sopimus, niin että kaikki taiteilijat, ennen kaikkea te, varsinkin sana, sävel ja kuvataiteilijat, omistavat tämän alueen saman verran. Kaikilla on omistusoikeus tähän. Minä olen vain kulkurisanttu, enkä halua muuta olla kulkurisanttu. Niin tehtäisiin semmoinen kirjallinen sopimus niin, että jos tämä paikka teitä miellyttää, niin tämä kaikki on tehtä kirjallisen sopimus oikein. Te saisitte, että täällä sitten tutkistella näitä paikkoja, jos tämä kelpaa teille lahjaksi. Kaikkien täytyy olla lahjaksi. Tehdään tässä semmoinen itekeskus. Tehdään semmoinen sopimus sitten, että tämä on kaikkien yhteisomaisuutta. Aivan. Olemisen suuren löysi 2 lasta maailmasta. Sydäntöni elämänjyväistä. Tarun ohte kohtasi. Aukes armaana elo yksin. Kahden käyvät käsityksiin. Kukkais tietä onnellaan. Kukkais tietä
Eli Olisi vähän nuotin vierestä, mutta ei ollut. Tanssittiin. Moisia muistoja. Kyllä, todellakin. Launoisi kulta sai sieluni sulta, en silmäisi sineä voi unhoittaa. Suon suudelman sulle mun kaivatulle, rinnan riemutu tulosi saa. Sulle autuuden annan, kun käsilläni kannan ja vien sinut onnelaan. On armasta aina, kun mieltä ei paina eron hetkellä hellyyden saan. La la lai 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 la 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 lai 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 la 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 lai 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 la la lai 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 la la lai lai. Mä laulan nyt sulle mun kaivatulle, on armainta hukkua suudelmiin. Niin hellästi kukkivat tuntemme ruusut ja tuoksumie taivaisiin. Sulle autuuden annan, kun käsilläni kannan ja vien sinut onnellaan. On armasta aina, kun mieltä ei paina eron hetkellä hellyyden saan.